3D Design tarjoaa monipuolisia 3D-mallinnus- ja visualisointipalveluita yrityksille ja yksityishenkilöille koko Suomen alueella. Saat meiltä kaikki tarvittavat ennakkomarkkinointimateriaalit uudiskohteisiin ja muihin kiinteistöhankkeisiin. Voimme toteuttaa kohteestasi laadukkaat myyntikuvat, esittelyvideon, virtuaaliesittelyn, kohdeesitteen ja muut tarvitsemasi materiaalit. Uudiskohteiden lisäksi yritykset voivat hyödyntää 3D-mallinnusta muun muassa kaikenlaisessa saneerausrakentamisessa ja teollisuudessa. Yksityishenkilöille mallintamisesta voi olla apua esimerkiksi tulevan omakotitalon tilojen hahmottamiseen tai vaikkapa kesämökin laajennuksen suunnitteluun. Lähetä meille suunnitelmat, niin saat kiinteän tarjouksen kohteestasi. Toimitamme valmiin materiaalin aina sovitussa aikataulussa ja sovittuun hintaan. Ole yhteydessä, niin katsotaan teille sopivat ratkaisut.